Yeah. We know international song from Erasmus is Alcohol, all people know. Please, song with us. 1, 2, 3. Alcohol! Okay, that was great. Äskeisen viestin lähettäjälle en yritä enää. Hei, mulla on lähettänyt viestin semmonen kuin Ville 8 tuumaa, eli Ville 8 inches, joka pyytää semmoista kompalaulua, minkä osaa kaikki ne, jotka tietää mistä puhutaan. Ja tää on nyt sooluna, jos ei kukaan osaa liittyä. Hauska laulaa tää 200 000 tamperelaiselle. Se on näin. 1, 2 ja 1, 2, 3. Nainen! Poliisi ja taksi! On siinä 3 tosi ystävää! Mitäs porukkaa täällä ei seuraavassa on menossa? Ei täällä enää mitään pisteellä. Hei! Se on vapputiimi! Hyvä yleisö! Nyt minusta katsottuna jollain puolella, teistä katsottuna ihan sama millä puolella. Esimerkiksi olette koneet puolella. On menossa koskeen, ei siis ole hienot foreign studentsit, jotka ovat tuolla, vaan tässä hiljaisessa autiossa yksinäisyydessään. Vapun pääkvartetti, Vapun rytmiryhmä, Vapun operaattorit, Vapun toteuttajat, Vapun onnistumisen kiteytymä, Vapun Eeva Saarlaisen esikuva, nimittäin Tampereen teknillisen yliopiston ylioppilaskunnan vapputiimi. Ja suuri käsi vapputiimille. Suurta kättä vapputiimille. Koska ilman vapputiimiä ketään teistä tai ketään niistä ihmisistä, jotka täällä tänään ovat olleet, eivät olisi olleet täällä tänään. Ei, vielä ei pääse veteen. Vapputiimi on siis ylioppilaskunnan pilunyrkki, toiminnan ohjausjärjestelmä, kaiken tapahtuman esikuva, ilon synnyttäjä, hauskan pitäjä, nöyrä, järjestysmiesvauvoja liivien yllään kantaja, korissa istuva, kylmässä pitävä, sumppaa juova, peekkarilla ja uljaudella kantava, ennen kaikkea uskomattoman hieno humoristinen tyylikäs ja vaiteliaan asiallinen, tuo nelihenkinen porukka, joskus kutsutaan myös vielä kvartetti, ei siis tämä Brain Student tässä toisella puolella, niin he ovat viimeisten viikkojen aikana nukkumattomaksi jättämillään öillä mahdollistaneet sen, että tänäkin vuonna Tampereen keskustassa Kosken rannassa juhlitaan vappua näyttävästi ja ennen kaikkea näyttävästi. Sananko, että vappua juhlitaan näyttävästi? Ei hymyillä, koska mua unohtaa.